Tänään mä järjestelin seminakauppaa valmiiksi ensi lauantain kevätmyyjäisiä varten. Kevätmyyjäisissä tää kauppa on siis auki ja sitten siellä järjestetään estekilpailut. Ja sen lisäksi meidän estekalustot ja seminakepparit on vapaassa käytössä. Lisäksi meillä on lämmin mehu- ja keksitarjoilu. Kevätmyyjäiset on siis lauantaina 29. maaliskuuta kello 10.30–14. Jos haluaa osallistua estekisaan, niin ilmoittautuminen siihen on paikan päällä kello 10.30 alkaen. Kisat alkaa joskus 11.30 aikaan, eli siihen mennessä täytyy sitten olla ilmoittauduttu. Kannattaa ottaa oma keppari mukaan, jos haluaa testata näitä kaupan myyntivarusteita sen päälle. Tässä on tosiaan joitain varusteita, joita täällä ainakin löytyy, ja vähän lisää on vielä tulossa. Ja tämän lisäksi vielä 6 myyntiponia on tulossa tänne kauppaan. Tervetuloa! Mennään katsomaan, kauppa auki.